Mä mietin yksi päivä, että kuinka helposti ihmiset saa niinku loppujen lopuksi piristettyä muita niinku jollain tosi pienellä teolla. Et mäkin olin yksi päivä stadissa, kävelin ihan normaalisti ja mua vastaan käveli mies. Se hymyili mulle, mä hymyilin takas. Se ei sanonut moi tai mitään hyvää päivää, se vaan hymyili mulle. Ja siis se hymy, vaan se, että se hymyili mulle, pelasti mun päivän. Ja en mä tiedä, se jotenkin piristi ihan sikana. Ja mä oon funtsinut, että niinku monikin ihminen on aikaisemmin hymyillyt mulle sillä lailla, mutta mä en ole niinku tajunnut niinku hymyillä takas. Mä oon vaan kattonut, että okei, toi hymyilee. Mutta se, että sä vielä hymyilet takas ja se jatkaa, niin en mä tiedä. Gosh. Hymyilkää kaikille, jos te voitte. Jos joku katsoo pitkään, hymyilkää tosi pitkään sille. Moi! Että tää on niinku sekin, että se vaan hymyilee. Pelkkä tommonen pieni teko. Joillekin joku muu, että niinku sä ehkä niinku istut jonkun viereen, saattaa olla iso juttu. Jos se on vaikka yksinäinen, kuka istuu sen viereen. Mut se, että sä istut sen viereen just sinä päivän, voi pelastaa sen päivän. Siis ihan mikä vaan, joku tosi pieni teko, voi niinku loppujen lopuksi oikeesti piristää jotain ihmistä tosi paljon. Et se on kyllä aika, no mutta en mä tiedä, se vaan laittu mua miettii. Joo. Et piristäkää muut, jos te tiedätte, että miltä tavalla ihmiset piristyy. Mut mun puolesta hymyilkää. Siis gosh. Kaikki tykkää oikeesti. Mä en tunne ketään ihmistä, kuka ei tykkää, niinku, että jos joku hymyilee sille. Mä en tunne. Hymyilkää.